Joo, kaikki ei ole kerennyt sattumaan, niin on tää kyllä huikee. Sulla on kovia hattu. Joo, mekaanikot yllätti, että ne on ollut näköjään aika varmoja mua ajoista. Vedän vielä kausi yhteen. Mitä tässä tarvii enää sen paremmin? Eikö se näy tässä hatussa? Siellä selvä. Se on lyhyesti Kirsi Kaunis. Onne soltoon vielä hienolle miehelle ensimmäisestä henkilöstä järjellä. Se on mestaruudesta. Sarat sitten tulit ja voitit. No, en mä tiedä, niin se on. Valitte oikein luokan, niin pystyy pärjäämään. Kyllä sitä on tullut jo vanhemmiten sen verran tuota arkuutta, ettei tuonne alueekaan oikein uskalla mennä mukaan. Mieli tekisi kauheasti, mutta menee maha heti ihan sekaisin, jos rupeaa miettiinkin. Et siellä on niin paljon kuskeja ja kovat taistelut, että vauhti saattaisi johonkin riittää, mutta se narkuus on tullut vanhana. Niin parempi kuin pysyy tuolla pakkaluokassa. En mä tiedä, tietysti sitä on pitkään tätä tehnyt, niin se varmasti. Ja sitten se intohimo, mä tykkään tästä niin kauheasti ja mietin tätä hirveästi. Se miettiminen on tietysti samalla lailla reenaamista. Ja kyllä mun täytyy myöntää, että nyt kahtena viime vuonna, niin mä aloitin tämän vähän niin kuin uudestaan tuossa muutama vuosi sitten. Ja nyt kaksi viimeistä vuotta, niin mä oon kyllä ajanut aika paljon. Aina kun mä oon ollut Suomessa, niin aina kun vaan mahdollista, niin mä oon mennyt jälleen. Meillä on ollut hyvä porukka, Kiiverin Matti ja Niklas ja Lauslehdon Tatu. Ja yhdessä tehty pyöriä, tai voisi sanoa, että pojat on tehnyt pyöriä. Mä oon päässyt onneksi siinä sitten niin aina valmiilla kalustolla ajelee ja muuta, niin on voinut olla vähän niin kuin tehdaskuski. Ja kun lähden tasoon, on tosi kova mielestä ja on standia ottanut yleensä sen 8 tai 9 tällä kaudella, niin tuonne suoran päähän ensimmäisenä, niin se ehkä kertoo sitten tietysti siitä ylivoimasta siinä kohtaa, mutta niin kyllä siitä on noin maaliin asti kyllä aina kovasti, että siellä on kovaa tultu tasoa ohitte aina välillä. Hirveästi apua sitten noissa niin teknisissä asioissa tuonne RR-hommiinkin nykyiseen työhön, mitä tekee. Että kun tässä kuitenkin moottoria ja muuta tuunaillaan jatkuvasti ja mietitään juttuja, niin jousitusjuttuja ihan mitä vaan. Niin kaikista hyötyä sitten on siihen meikalajiinkin. Ja sitten taas se ajaminen on vaan niin hienoa, että viittii sen takia vaan tulla. Mä oon vähän säästellyt tätä veteraaneihin siirtymistä. Olisi mulla ikä tietysti piisannut 4 vuotta siirtyä vetskuihin, mutta mä oon kuitenkin tykännyt sitä ajaa A-luokassakin. Nyt kun tuli tää sääntömuutos, että voi ajaa veteraanit ja A-luokat molemmat, niin sitten mä tykkäsin, että nyt on se hetki. Miltä mestaruus tuntuu?
Tää totta se kiva on. Ei mitään, täytyy vähän juhlistaa illalla. Että ei ole ollut viimeinen aina. Tämä oli ensimmäinen kerta nyt A-luokassa. Miten se erosi? No kyllähän se silleen, että B-kärkisijoitukset on vaihtunut sinne häntäpäähän ihan täysin, että se pakka kääntyi toisinpäin. Että, mutta ei se mitään, että pääasia kun pääsee ajamaan kilpaa, niin se on se tärkeä juttu. Pystyy voittamaan ja on sillä kiva ajan miesmiestä vastaan kilpaa, mutta toki tietysti loukkaantuminen harmittaa ja joutuu katsomaan täältä nyt penkalta, kun kaverit ajaa ja pitkä sairausloma näillä näkymin tiedossa. Taso on kova ja ennen kaikkea se on tasottu. Että aikaisemmin oli semmoinen kolmen kopla, joka on jo voitosta, mutta nyt siellä on vähintään 5, ketkä pystyy voittamaan. Ja se näkyy siinä, että pienemmillä marginaaleilla ajetaan ja kysyy kärsivällisyyttä. Ja jäärata on niin kuin herättänyt ajajissa kiinnostusta, ajajia on enemmän. Nyt voi joillakin radoilla vähän tilaa rupeaa loppumaan kesken ja pitää vähän miettiä, että onko jotain tehtävissä, että tämä on edelleenkin turvallista. 25 mestaruutta nyt, että se on lisää tältä vuodelta. Tuleeko myöhemmin lisää? No ei sitä koskaan voi tietää. Että onhan tämä tietysti kiva hommaa, mä oon tämän ikuisuuden tehnyt. Ja jos on kaikki kuntoutuu hyvin ja aikaa intoa on, niin tokihan mä ajelen. Mutta en mä vielä pysty varmaksi sanomaan, että oliko se tässä vaiko mitä tehdään tulevaisuudessa. Kyllä mä oon vähintään penkalaan.